Hyvää päivää ihmiset. Täällä ollaan muuttaneena uuteen osoitteeseen ja nautitaan kesästä. Tuossa on taustalla muutama kuntolaite. En tiedä, missä ne on. Tuolla. Tuossa näkyy. Ja siellä kävi äsken vähän jumppailee ja nyt ollaan tosiaan täällä maaseudun rauhassa. Ja voin sanoa, että nautin todella paljon tästä. Mutta etäjän siirtyä vähän kun täällä on aika lämmin, niin pitää jatkaa matkaa. Täällä on tämmönenkin hienous. Ai vitsi. Kyllä, onkin meneeks tuolta jonnekin, mutta on kyllä. Hyvät on maisemat. Ei siinä. Kyllä kelepaa. Tosiaan jatkan nyt edelliseen videoon tuohon jatkokappaleen, että tosiaan Turussa ollaan edelleen, mutta tässä on vähän ollut taas menoa ja meininkiä, lähinnä muiden ihmisten toimesta siinä edellisessäkin asunnossa, koska nythän mulla on käynyt silleen, että se ensimmäinen asunto, mihin minä muutin täällä Turussa, se oli täys homeessa. Se oli semmoinen, että ei, sinne ei voida muuttaa sittenkään. Sitten me pääsin siihen toiseen asuntoon, niin sitten se vuokraantaja rupesi hippasemaan siellä pihalla. Ja sitten se meni vähän silleen, että meikäläinen ei siellä sitten enää viihtynyt. Oli menossa suihkuun ja tyyppi on sitten siellä pihalla, niin oli silleen, että juu, hei. Että niin kuin hänen mielestä, vaikka hän oli vuokrannut tämän omakotitalon, missä oli sitten niin kuin muitakin asukkaita kyllä, mutta siis se oli vähän semmoinen kommunityyppinen, niin, mutta hän oli sitä mieltä, että tämä vuokraantaja, että se on hänen piha ja hän voi siellä käydä ihan miten haluaa, niin oli silleen, että no ei se nyt ihan tuolle mene. Ja sitten minä lähdin siitä ja sitten tuo kolmas oli siinäkin sitten tosiaan ne vuokralaiset sitten rupes touhumaan siinä sitten omiaan niin sanotusti ja laatimaan omia sääntöjä ja kaikkea niin kun, ja sitten käytännössä koko pakka pihanhoitoineen päivineen levisi vähän niin kuin meikäläisen käsiin, niin sitten mä olin silleen, että juu, minä en nyt enää jaksa, että niin kuin tämä oli tässä. Ja sitten siellä oli semmoista, että minun varaavainta ei löytynyt, niin sitten mun oven lukko jouduttiin jopa vaihtamaan sitten sen seurauksena ja näin. Niin oli sitten silleen, että mulla ei ole turvallista asua siellä eikä rauhallista, niin minä nyt sitten poistun sieltäkin. Ja nyt olen löytänyt vihdoinkin asunnon, missä on niinku rauha. On niinku silleen, että ja sitten olen vielä päässyt tänne maaseudun rauhaan, niin tää on kyllä ihan tosi hyvä. Siis niinku, nyt on niinku semmonen paikka, että viihtyy ja bussit kulkee ihan hyvin tosta vierestä. Ja silleen, että kuitenkin täällä pääsee liikkumaan ja silleen. Ja mitäs muuta, siis nyt niin kuin voisi alkaa semmoinen vähän rauhallisempi ajanjakso tässä ja ei olisi niin hirveästi kaikkea sitten, niin pääsis teillekin tekemään sitten näitä videoita vähän järkevämmin, koska nyt ei ole ollut sitten jaksamista eikä niin kuin mielenkiintoa mihinkään muuhun kuin selviytymiseen käytännössä, että niin kuin saa kaikki asiat järjestymään ja
ja silleen, että niinku pää pysyy kasassa, koska niinku on tuo nyt silleen, että 2 vuoden sisään useampi muutto, niin se niinku ottaa voimat. Ja näin. Mut vielä on järki tallella, ei ole hävinnyt. Sikäli, no sitten myös se, että emme päässyt sinne kouluun. Mut haetaan sinne uudestaan sitten tossa tulevana keväänä. Et emme nyt sitä silleen, siis harmitti kyllä, että en päässyt sinne, mutta emme nyt maha sille minkään, että se nyt meni silleen. Mut kyllä tämä tästä varmaan pikkuhiljaa alkaa tasoittumaan tämä homma ja pidetään sitten huonetouria, siis asuntotouria tuossa, kunhan saan tämän kasaan tämän kaikki ne päivineet. On täällä siis silleen tavarat jo vähän niin paikallaan, mutta joka tapauksessa sitten, että on sitten siististi kaikki ja näin, että kehtaa esitellä tätä lukuansa, niin se jää nyt tuonnemmaksi, mutta muuten sitten näitä maisemia täältä pistelen tuohon jatkokappaleiksi, että millaista maisemaa täällä on. On sitten siis ihan tämmönen maaseutumaisema, että mehtään piti päästä takaisin, ei se tuo kaupunkielämä meikäläiselle ole semmonen kovin mieleinen, että mieluummin on täällä luonnon helmassa ja rauhassa, niin sitten on kaikki hyvin. Mut joo, ei siinä minulla ei tämän kummosempia ollut, että kuukausi vähän vierähti tuossa nopsasti, mutta ymmärrettävästi tässä on nyt ollut vähän tätä häslinkiä ja asioiden setvimistä ja muuta, niin ei oo sitten ollut sitä jaksamista, mutta toivotaan, että nyt sitten vähän paremmin, kun ei ole enää mitään, mun ei tarvii huolehtia yhtään mistään, sen kun pistät vaan asunnossa valot kiinni ja heppa, ei niinku ole minkäännäköistä semmoista niinku pienintäkään, että homma leviäisi käsiin, siis sille ainakaan niinku minkään ulkopuolisen taholta siis sillä tavalla, että kukaan aiheuttaisi ylimääräistä hämminkiä. Ja sitten tuossa on tullut vaan sitten niin tosi paljon tietynlaisia oppeja itsellä sitten matkan varrella, että niin kuin tietää sitten, osaa arvostaa sitä omaa rauhaa ja osaa niin kuin sanoa mikä ei käy ja niin kuin vähän semmoisia niin kuin omia rajanvetoja sille, tai siis tuli paljon selkeämmäksi ne omat rajat ja sitä mitä haluaa ja semmoista niin kuin kaikkea. Et se oli tosi hyvä. Sitten, ja sitten henkiset pallit on kehittynyt kyllä aika hyvin, että siitä on ollut tyytyväinen kanssa, että niin kun, semmoista henkistä kehitystä on tosi paljon tapahtunut tuossa noiden kommelluksien myötä, että on toi nyt niin kuin aika kuormittava ollut siis silleen, mutta on sillä välissä kaikkea kivaakin ollut, että ei pelkästään niin kuin silleen muuttamista ja muuta, mutta joka tapauksessa, että täällä ollaan kyllä, että en ole hävinnyt ja näin, mutta aika vaan aina tahtoo vierähtää, kun on näitä muita juttuja. Mutta minä pistän tuosta nyt muutamat kuvat tuohon tähän perään ja palataan asiaan. Moro!